Moikka moi. Täällä ollaan Portugalin maaperällä ja muutamien tuhansien kilometrien ajo takana läpi Euroopan ja ollaan päädytty lähelle Lissabonia, lähelle Serkalia, jossa meillä majoitus on. Ja sitä ennen on yksi tämän reissun tärkeimmistä kohteista Almendresin kivikehä, johon täällä olemme nyt matkalla. Näytetään toistepäin. Ja täällä on vähän säikähti, taitaa olla harvinaisia täällä nämä kävelijät, vähän meni ammut kauemmaksi. Joo, me ollaan täällä Alentejón maakunnassa ja kävelemässä kohti tätä kivikehää. Muutama kilsa tästä matkaa. Tie kyllä menee, mutta on sen verran huonokuntoinen, että en uskaltanut ottaa riskiä, että lähtee. Ja tää on myös meille tämän reissun ensimmäinen tällainen, koska sanoa myös patikointi ja luonnossa liikkuminen, niin tämä tuntuu juuri oikealta hetkeltä. Hetkeltä sitten toteuttaa tämä. Otetaan, että ne voi vähän. Jos vähän noin. Näkyy tosta. Noin. Joo. On kyllä aikamoinen matka takana eri vaiheineen. En mene siihen nyt sen enempää. Tämä video on tarkoitus keskittyä tähän kivikehään ja tähän paikkaan, alueeseen. Täällä aletaan kohoamaan jo vähän korkeammalle. On ajettu Pyreneiden yli ja Espanja ja Portugali välisten Ylänköjen vuoristojen ylite. Nyt taas kohotaan vähän ylemmäksi. Ollaan kuitenkin sen verran etelässä täällä Portugalissa, että ei enää niin korkealla olla, mutta kuitenkin ylöspäin. Mutta sananen tässä vaiheessa tosta kivikehästä. Tutkitun tiedon mukaan tämä kyseinen kivikehä, niitä on tällä alueella useampiakin, mutta tämä on se suurin ja tunnetuin. Tämä on noin 8000 vuotta vanha, eli tämä on vanhempi kuin Stonehengen keskittymä. Ja täällä löytyy muunlaisiakin kivimuodostelmia, kivirakennelmia. Tuossa itse asiassa tuleekin just risteys, mistä tuossa on sellainen isompi menhir. Löytyy tuosta läheltä. Katsotaan, käydäänkö siellä vielä sitten. Tai itse asiassa onko se tässä jopa matkan varrella, saapa nähdä. Mutta tänään meillä on pääkohteena tosiaan tuo kivikehä ja katsotaan vähän sitten. Poitsun kanssa täällä ollaan liikenteessä, niin katsotaan miten jaksetaan kävellä sitten. Mutta tästä kivikehästä vähän minkä takia me ollaan ja minkä takia tää on mulle ollut jotenkin tässä nyt niin pitkään sellainen merkityksellinen. Noin vuosi sitten, tai vähän jo yli vuosi sitten tuli se ajatus siitä tänne Portugaliin tulosta.
Ja en tiennyt yhtään mitään silloin vielä, että miksi, mitä mä täällä teen. Enkä mä itse asiassa vieläkään ihan hirveästi tiedä. Tässä näkyykin Cromelegue Almendres. Ja Menhir, tuossa Almendres on sitten se Menhir. Jatketaan vielä ylöspäin. Niin en vieläkään tiedä, ja se on itse asiassa yksi parhaimmista asioista, että täällä ollaan hyvin pitkälti tietämättömänä liikenteessä ja jokainen päivä tunti näyttäköön, mihin suuntaan täällä kaikki sitten meneekään ja kuinka pitkään ollaankaan. Mutta tämä kivikehä tuli mulle, kun mä ensimmäisen kerran aloin tutkimaan vähän kartasta ylipäätään Portugalia, sen eri alueita. Ja sitten tää kivikehä pomppasi sieltä vaan silmille ja siinä vaiheessa tuli ihan kristallinkirkkaaksi, että tonne mun pitää päästä. Tossa on minulle henkilökohtaisesti jotakin tärkeää. Ja silloin mä sitä vähän tutkin tietysti sen historiaa, mitä nyt sitten löytyy kirjoista ja kansista, netistä, alueesta jotakin. Ja siitä sanotaan tuosta kivikehästä, että se on sellainen äitimaan sydän. Kutsutaan myös äitimaan kohduksi. Ja myöhemmin näette minkä takia. Ja tää liittyy paljon tuohon teemaan sen verran, mitä mulla tässä nyt siitä niin kuin on auennut ja meditoinut. Kuten ehkä moni saattaa tietää, äitimaa, tämä planeetta, käy läpi sellaista tietynlaista ylösnousuprosessia. Ja voidaan, useimmille saattaa olla tuttuja eri dimensiot, ulottuvuudet, 3D, 4D, 5D, 6D ja niin edelleen. Ja siitä äitimaan kohoamista eli värähtelytaajuuden kasvamisesta on kyse. Ja jokainenhan sitä, voisiko sanoa, kun tekee sitä omaa henkilökohtaista matkaansa, työtä itsensä kanssa, niin jokainen vie myös eteenpäin tämän meidän planeetan matkaa ja värähtelyä. Ja mitä enemmän meidän jokaisen ymmärrys kasvaa, me työstämme meidän omia kokemuksia, sellaiset, mitkä saattaa haastaa meitä tässä elämässä tai on haastanut aiemmissa. Kun me muistetaan niitä, kohdataan, käydään läpi, puretaan näitä kokemuksia. Se kaikki luo lisää meille ymmärrystä ja se kaikki auttaa sitten myös tätä planeettaa tässä kohoamaan korkeampiin taajuuksiin. Ja kun puhutaan äitimaasta, se mitä se mulle tarkoittaa, on feminiininen planeetta, jonka puhutaan feminiinistä ja maskuliinista, mistä mä oon paljon puhunut niin kuin omalla matkallani liittyen erilaisiin omiin prosesseihin. Voitaisiin puhua äitilinjasta, isälinjasta, ylipäätään sukulinjoista, siitä feminiinistä ja maskuliinista. Ja feminiinistä ja maskuliinista meissä erityisesti. Ja siitä tullaan siihen kuinka jokainen meistä
etsii sitä tasapainoa ihan miltä ymmärryksen tasolta käsin asiaa pohtiikaan, niin me koitetaan löytää jonkunnäköistä tasapainoa meidän elämään. Sitä kautta tietynlaista harmoniaa. Ja sitten meillä on niitä elämän erilaisia oppiläksyjä, joita meidän on tarkoitus käydä läpi ja oivaltaa niistä jotain itsestä ja sitä kautta myös ympäröivästä, jotta me päästään kohti jonkinlaista tasapainoa. Ja tässä tapauksessa on puhun nimenomaan siitä feminiinin ja maskuliinin tasapainosta. Ja me elämme sellaista aikakautta, ollaan eletty jo todella pitkään. Sellaista aikakautta, jossa tämä maskuliini on ollut se hallitsija, vallitsija niin monella eri tasoilla ja monista eri näkökulmista käsin. Ja se on tarkoittanut sellainen maskuliininen, jos käytetään tuttua sanaa toksinen maskuliini, sellaista maskuliinia, joka on halunnut sotia, taistella, hallita alueita, hallita ihmisiä, jota edelleenkin tässä maailmassa on ja tulee toki vielä olemaankin. Se ei yhtäkkiä mihinkään häviä. Mutta sitten energiatasolla ja niin kuin itsestä käsin tarkastellen se feminiini on jo pitkään noussut ja nousee koko ajan. Ja me ollaan matkalla sitä kohti sitä tasapainoa. Aha, siellä on taas lehmäystäviä paikalla. Täällä on muuten aika käsittämättömän suuret nämä alueet näillä kaikilla eläimillä itse asiassa. Tää on just se, mitä tästä sivuhuomioon lähtee, kun on maannitellut tuota Suomen menoa, kuinka tarhat tai ylipäätään laitumet on useimmiten aika rajallisia, niin täällä koko luokka on pikkasen eri. No hei. Sulla on oikein kellokaulassa, oot sä vähän niinku teidän lauman vastuutyyppi. Ja se, että me ollaan matkalla kohti sitä tasapainoa. Ja nyt me ollaan matkalla kohti tätä kivikehää. Kohti sellaista paikkaa, mikä mulle resonoi tosi vahvasti. Nimenomaan siihen, kun me puhutaan siitä, että miten se feminiini voi nousta, miten se voi niin kuin vapautua jokaisessa meissä. Et me tarvitaan molemmat puolet, feminiini ja maskuliini. Mutta mä koen tosi vahvasti sen niin. Kyllä teitä nyt ihmetyttää kauheasti, että ketä täällä oikein on. Niin. Kaikki katsoo ihan ihmeessä, että joo. Ja teitä on paljon. Joo hei. Koska se maskuliini on ollut niin hallitseva ja on edelleenkin, niin se, että me tarvitaan erityisesti sellaisia, tai kun mä mietin omaa itseä, käydään vielä sen niin päälle, että kun mä pelaan sitä itseäni miehenä sellaisena hyvin konkreettisena maskuliinin edustajana tietysti, niin se, että miehillä on se mahdollisuus
tarjota se tuki, kun päästään sieltä toksisesta maskuliinista irti ja vapaudutaan sellaisesta toimintamalleista, niin sen jälkeen meillä on se mahdollisuus siihen tukea sitä feminiiniä, antaa tilaa, kannustaa, ehkä luoda sellaista pohjaa sille, että se feminiini saa nousta ja voi nousta. Ja siihen tää liittyy. Se, että tässä on kyseessä, katsotaan miten mä sen itse kun pääsee paikan päälle, miten mä sen lopulta koenkaan. Puhutaan äitimaan kohdusta, puhutaan tästä niin kuin feminiinin ilmentymästä, keskittymästä, sydämestä. Niin. Sinne mä haluan mennä, kokea sen ja katsoa mitä se mun oma, mitä mä itse, mitä mä siinä paikassa koen ja tunnen ja miten se mun ymmärrykseni ja olemiseni, miten se voi tätä kyseistä paikkaa tietyllä tavalla auttaa ja tukea ja sitä kautta levittäytyä sitten koko tämän planeetan värähtelyihin. Ja tässähän ei ole mitään sattumaa, että tämä kyseinen paikkahan on myös leilinjojen risteyskohdassa, joita leilinjoja voisi kuvata vähän niin kuin äitimaan verisuoniksi, pääverisuoniksi. Vesisuoniksi tässä tapauksessa. Ja se vesielementtinä taas tulee myöhemmin. Siitä kerron vielä myöhemmin vähän lisää, mitä se tässä yhteydessä tarkoittaa. Mutta se, että tämä on tässä ja tästä meidän majapaikkaan Serkaliin on noin 100 kilometriä. Ja siitä Sinesiin merenrannalle on sitten vielä 15 minuutin matka. Ja se meri siinä liittyy tähän hyvin vahvasti. Ja sinne lähtee yksi näistä linjoista lähtee juuri sinne suuntaan, jossa meidän majapaikka on. Vielä kohotaan vähän matkaa ylöspäin. Oi, täällä on itse asiassa hauska ensimmäinen selkeästi aurinkoinen päivä. Täällä on satanut vettä joka puolella. Me ollaan ajettu tosi paljon. Ja nyt sitten on ensimmäinen kuiva päivä ja lämmittää vieläkin. Vaikka ollaan loka-marraskuun vaihteessa, niin täällä on se luvannut reilu parikymmentä tänne tänään, niin oikein mukava. Mutta tässä pieni alustus kävelymatkalta. Mä laitan tuolta sitten jatketaan sitten tuolta kivikehältä. Aletaan olla aika lähellä jo. Tällaista kevyttä ylösnousua. Nyt kohotaan kyllä kukkulalle. Ja tää mä nautin tästä. Haettiin Espanjan läpi, tiedät kuinka siellä oli se Ylängölläkin vähän puustoa ja sellaista aavaa.
Mutta tässä on jotain tosi suomalaista niin kuin tässä maisemassa. Paljon on puuta. Vaikka onkin totta kai erityyppinen, mutta silti jotakin tuttua. Ehkä se tuttuus tulee myös jostain muualta ja tää paikka varsinkin. Ajattelin tässä vielä ennen kuin päästään perille, niin vähän tämänhetkisistä tunnelmista ja energioista ylipäätään. Täällä on tuntunut Portugalin puolella varsinkin tosi paljon helpommalta olla. Ja Espanjan puolella Saksa ja me ajettiin lyhyt visiitti Alankomaiden puolella. Sitten Belgiasta Ranskaa ja Ranskassa oltiin useampi päivä. Niin siellä oli aika kaikissa, varsinkin Saksassa oli tosi raskaat energiat. Alankomaissa oli jännä, kun tultiin Alankomaiden puolelle, niin siellä oli lyhyt. Vaikka oli lyhyt stoppi vaan, tai siis ei stoppi, vaan ajettiin vaan läpi. Niin siellä keventyi ihan älyttömästi energiat ja Belgian puolella taas oli ihan eri. Ja Ranskassa oli jo paremmat, mutta että ei, joku siinä vaan mätti. Pariisissa oli yllätys, se oli tosi kiva. Siellä oli jotenkin sellaiset lupsakat tunnelmat. Mutta en oikein saanut sillä tavalla Ranskasta mitään. Toki upeita paikkoja ja tietysti paljon sellaista, missä nyt ehdittiin sitten pysähtymään. Mutta heti Espanjan puolella niin ihan eri. Ja varsinkin tällä puolella sitten vielä enemmän eri. Tosi sellaista niin kuin no helppous on se sana. Ja se, että sen tuntee erityisesti kehossa, kun on ollut tuossa pitkin matkaa erilaisia kehotuntemuksia. Ja sitten on tälleen hämmentynyt, kun täällä ei ole niin mitään. On vaan sellainen hyvä olo kehossa kiinni. Jännä. Mut joo, tässä kävellään hetki vielä tätä puiden kattamaa tietä ja kohta ollaan perillä. Nyt alkaa vähän tuntumaan. Jotenkin pelkästään ajatus niin kuin siitä, olen tehnyt tosi paljon sitä sellaista erilaista työskentelyä itsen kanssa, käynyt omaa elämää läpi ihan sieltä kohdusta asti, kaikkia niitä tapahtumia siinä vaiheessa, kun on ollut vielä vatsassa kohdussa. Ja jotenkin se ajatus vaan siitä, että se on ollut se sellainen turvallisin paikka. Ja itsenikin kohdalla se kävi niin, että synnyi reilusti yliajalla ja sektiolla. Ja jotenkin se ensimmäisen kerran nyt tässä vasta havahdun siihen, että vaikka tänä päivänä on helppo sanoa, kohtuullisen helppo sanoa, kuinka kaikki tämänkin elämän kokemukset on niin kuin oppia ja tosi tärkeitä. Mutta nyt jotenkin havahdun vaan siihen, että kuinka siellä kohdussa oli ilmeisesti niin hyvä olla, että sieltä ei halunnut tulla pois heti.
Siinä onkin vaan. Siinä näkyy niin kuin ylhäältä päin tuossa jo kuva siitä. Katsotaan miten se näkyy sitten. Tästä maan tasalta. No, palataan kohta, mä menen tonne ensin. Otetaan videoa sitten vähän myöhemmin lisää. No niin. Täällä ollaan kivikehän alapuolella. Aurinko paistaa tuolta suunnasta. Eli tää ollaan aamupäivän puolella, mutta tää kivikehä suuntautuu näin päin, että täällä alapuolella aurinko nousee täältä alhaalta ja laskee sitten tonne yläpuolelle. Täällä on rajattu tää alue. Mä nyt en tässä toistaiseksi ainakaan mene tonne alueen sisäpuolelle. Tuolta alhaalta katsottuna tää on tosiaan tällainen niin kuin ellipsin muotoinen. Ja se mikä näissä on erityistä näissä on, tuossa on esimerkiksi näkyy tuossa kivessä näkyy tuo X. Täällä on jonkun verran erilaisia muotoja löytyy näistä kivistä. Oi, tulee tuuli. Jos noustaan täältä Kukkulan laella. Nämä on tietysti upeinta, ne tulee joko auringon nousun aikaa tai sitten laskun aikaa, kun se laskee tuolle puolelle. Mutta näkymät on aika mahtavat täältä. Täältä myöskin ehkä pystyy kuvastakin hahmottamaan tämän korkeuden, missä ollaan. Ja niin kuin näkyy, niin tässä on tosi paljonhan nämä kivet on soikiota tai munan muotoisia. Ja se vahvistaa mulle jotenkin sitä kohtuajatusta, näkökulmaa. Ja tuolla välissä näkyy itse asiassa tollainen sitten erityinen, se on ihan tuossa niinku keskellä tätä yläosan. Tässä on selkeästi tällainen niinku erillinen kehä tässä yläpuolella. Ja toi on tollainen niinku, se näyttää ihan tollaiselta alttarilta, paadelta. Tuossa näkyy esimerkiksi toi kivi on mielenkiintoinen, siinä on tällainen tasainen toi pinta. Sitten siinä on tällaisia kuppikiven mallisia painaumia. Tuossa näkyy vielä toi. Se on ihan keskellä tätä.
Ja sitten taas tuo kivi tuolla keskellä. Se on jotenkin tässä niin kuin tämän koko ellipsin keskipiste. Ja eniten huomio keskittyy siihen. Tulee vähän ahdistusta, rintaa vähän, päätä särkee. Siinä on vähän. Tuonne laskeutuu sitten. Tuossa jo eilen tosiaan kun meditoin ja vähän kuulostelen tätä paikkaa ja energioita. Niin se miten tää lähti yhdistymään ei vaan äitimaan ytimeen keskukseen, vaan läpi planeetan ja koko tämän planeetan energiaverkkoon. Meni niin kuin läpi sieltä. Ja se miten tässä kun nyt meditoin täällä vähän sen, niin tää lähti nimenomaan nämä kivet yhdistymään toisiinsa valosäijäkeelle. Ja tähän muodostui sellainen valoverkko, joka alkoi pyörimään vastapäivää ja pyörii nyt aika vinhasti. Oikea sielassa tuntuu vielä, tai itse asiassa vähän vähemmän aikaa. Tuntuu, että tuo oikea puoli maskuliini on täällä niin kuin tässä tosi hyvin aukeaa. Feminiini. Mutta oikea jalka on vielä vähän tukossa, virtaus ei ole ihan täysin tasapainossa ja auki. Ja se nimenomaan, kun mä kuulostelen tässä minua itseäni, niin jokin minussa, joku minun maskuliinissa estää sen avautumista. Tossa on kans upea tuo. Siinä on kuin tällainen valaskivi. Ja tossa on tuo toinen tuossa keskellä. Tossa on muutamat on tuossa keskellä. Palataan myöhemmin vielä tähän. Jatkan täällä nyt ilman kännykkää meditoimista.
Upeita. Joo, päätin tulla tälle puolelle. Siinä näkyy tuo. Se on itse asiassa suoraan tonne päin, tonne auringon noususuuntaan vielä osoittaa tuo. Itse asiassa tuo kivi näytti tossa, mutta tässä on... Okei, täällä ottaa vähän. Tässä on tällainen 3 kiven keskittymä. Tää on... Tässä on keskikohta. Oho, tämä on hyvä. Tää alkaa vapautua tosi paljon sellaista iloa, sellaista pirskahtelevaa energiaa. Se vähän odotti tossa. Hauska, kun tuli niin näkyjä, kuinka tässä on näitä kivien lomassa on leikitty piilosta ja juoksenneltu. On täällä toki hyvin monenlaista energiaa. Eilen kun ensimmäisen kerran tulin tähän kunnon meditoimaan, niin oli vähän muunlaistakin energiaa. Niin kuin kuuluukin. Jotta löytää jonkunnäköisen tasapainon tai harmonian, niin pitää tulla tietoiseksi siitä kaikesta. Päällimmäinen, kun kuulostellut tässä niin kuin omia tuntemuksia ja muuta, niin tässä on jotenkin sellainen niin kuin nöyrä olo. Ja se liittyy, niin kuin se on tunteena, energiana kehossa, mutta se liittyy tosi paljon just siihen sellaiseen maskuliinin, ehkä se yksi vaihe niin kuin siinä tasapainossa on, niin kuin puhutaan feminiinistä maskuliinista, niin se maskuliinin tietynlainen niin kuin nöyrtyminen
Ja sitä kautta ehkä sitten sellainen salliminen, se feminiinin nousun salliminen. Nöyrtyminen ehkä kuulostaa vielä vähän sellaiselta pakotetulta, mutta koska se tapahtuu joka tapauksessa. Niin se on vain osa sitä prosessia. Ja tää on jotenkin sellainen, tää paikka, tässä on niinku se voiko sanoa feminiini puhtaimmillaan. Ja se, että sallinko mä itse itsessäni sen olevan. Ja sallinko mä sen, että se maskuliini on edelleen kollektiivissa, se on työstössä. Me ollaan matkalla kohti sitä harmoniaa. Ja niin kuin tää tuntuu omassa kehossakin edelleen, niin kuin tuo oikea puoli. Siellä on huomattavan paljon jo parempi virtaus, mutta se on silti suuri ero vielä. Ja spiraalimaan valopyörät tässä on jo hyvin. Mutta se on jännä, kuinka se tuolla oikealla puolella kehossa tuntuu niin kuin raskaammalta. Se hidastuu sillä puolella vielä. Jälleen palaan tuohon valaan luo. Tässä tulee ne vesitaajuudet jotenkin tulee tämän valaskiven kautta tosi voimakkaasti. Jatketaan taas vähän myöhemmin. Ja se mitä mä huomaan tässä, mulla on sellainen, vaikka tällaisessakin näin erityisessä paikassa, sellainen paikallaan oleminen, sellaiseen ehkä monille tuttuun tyyliin meditoiminen, se ei mulle ole ihan luontaista. Mulle niin kuin eniten se meditointi on sitä olemista tässä hetkessä. Ja tämä puhe, se, että mä teen tätä nyt tavallaan teidän kanssa, niin jostain kumman syystä tämä tuntuu niin kuin oikeammalta ja tuntuu tosi hyvältä. Tämä on sitä meditaatiota mulle. Ja tämä puhe, mikä mulle on ollut pitkään ominaista, tämä on myös mulle purkavaa, tämä on vapauttavaa, tämä on sitä tasapainottavaa. Ja täällä tuleeko mä tässä koko ajan kuulostellut niin kuin oikeata vaikka niin kuin se oma kokemus itsestä, omista prosesseista feminiini- ja maskuliin saralla. Kuinka se maskuliini on aika hyvin auki, on jotenkin niin kuin
oivaltanut itsestä tosi paljon ja siitä omasta maskuliinista mieheydestä, mitä kaikkea siihen ylipäätään kuuluu ja työstänyt niitä oman elämän kipukohtia. Niin tässä tulee silti aika uudella tavalla tulee se, ja myös uudella voimalla tulee niin kuin se maskuliini niin kuin kollektiivissa, missä se on matkalla, missä vaiheessa se on. Ja se raskaus tuntuu nimenomaan niin kuin siinä kollektiivissa vielä. Mutta siinä taas se sama ajatus siitä, että pystynkö minä itsessäni samalla ympärilläni ympäröivässä sallimaan ensinnäkin sen, antautumaankin tietyllä tavalla sille feminiinin ylösnousulle, mutta yhtä lailla sille maskuliinille, sille missä se tällä hetkellä kulkee, missä vaiheessa se on oman itseni kanssa, missä vaiheessa se on tässä ympäröivässä kollektiivissa. Ja tunnistaa se, että me olemme matkalla. Ja kaikki on oikein hyvin tässäkin hetkessä. Ja se, että mä oon nyt tällaisessa paikassa, josta tää todenteolla tää Portugalin matka, elämänvaihe alkaa. Tämän energian, tämän paikan, tunnelman haluan viedä mukanani ja yhdistää sen ympäröivään. Tai eikä mun tarvitse sitä mitenkään yhdistää. Se yhdistyy, se on jo läsnä. Ja tuossa Ranskan puolella käytiin Atlantin rannalla ensimmäistä kertaa tällä reissulla. Ja se vesi, se kontakti nimenomaan mereen tuntuu lähes yhtä merkitykseltä kuin käyminen täällä. Ja se vesi on itsessään niin kuin yksi niistä asioista, minkä takia mä oon Portugalissa ja minkä takia meidän majapaikka on myös lähellä merta. Ja omat ajatukset tässä meneekin paljon jo sinne suuntaan, eli se mihin täältä tämän paikan yhdistän on nimenomaan Sinesin alue, Serkan alue, josta on sitten se väylä sinne mereen. On hyvä olla. Hetkeksi vielä näin päin. Paljon on sanoja tullut, mutta nyt alkaa tuntua pää tyhjältä, joka on merkki siitä, että tämä video on lopuilla. Mä jatkan vielä
synkronoitumista tämän paikan energioihin. Nautiskelen vielä hetken ilman tätä laitetta. Mä toivon, että te olette saaneet myös kaikki, ketkä tämän katsoo, niin olette saanut tästä jotakin matkaan. Jäin kuuntelemaan näitä lintuja vielä. Toivottaa antoisaa Portugalin matkaa. Ja välittyy se samanlainen lapsenmielinen pirskahteleva iloisuus ja energia. Se, mikä on osa myös tätä maata, siis osa sellaista, mihin elämänvaiheeseen tässä nyt on siirtynyt. Minä kiitän kaikkia teitä mukana olleita täältä Alentejosta, Portugalista, Almendresin kivikehältä. Paljon aurinkoa ja paloa ja lämpöä teille sinne Suomeen tai missä päin maailmaa olettekaan. Ja me palataan täältä sitten taas jossain vaiheessa. Moikka moi!